Asus soikoon! Nyt lähtee! Heipä hei ja tervetuloa taas seuraavan unboxausvideon pariin. Tällä kertaa täällä on Asuksen ROG Strix Scope-näppäimistö. Ja mitäs tässä pidemmittä puheitta, käymme itse hommiin. Ensimmäisenä paketista löytyy paketti. Kääreeseen sijoitettu näppäimistö, minkä taas tutkimme myöhemmin. Republic of Gamers tarra värillä musta ja harmaa. Quick Start Guide eli pikaopas näppäimistön käyttöönottoon. Vast-näppäimet hopean värisenä, eli saa vaihdettua tämän Vastin hopeaksi, jos näin haluaa, sekä näiden näppäimen irroitustyökalu. Ja siinä olikin paketin sisältö, se oli kohtalaisen nopea tutkielma, joten käymmepä sitten itse näppäimistön kimppuun. Siitä löytyy itse näppäimistö ja ensitöikseen, kun tätä tässä rupeamme ulkoasua näin katselemaan, niin tämä on selvästi tämmönen erittäin pelkistetty malli. Ei mitään sen kummempia reunuksia. Alaosassa pieni lippa, missä lukee tuo Republic of Gamers. Ja muuten erittäin ohuet reunat. Näppäimet ovat tähän nykytyyliin niin, että nämä kytkimet täältä suoraan eikä ole upotettuna sinne näppäimistön runkoon. Ja kuten tästä näkyy, tässä löytyy punaiset Sherry MX-kytkimet. Pinta, päälliosa, mikä freimi nyt on olevinaan nimeltä, on alumiinia. Ja täällä toinen puoli tästä alumiinista on tehty tällaiseksi pieni yksityiskohta, tämä harjatun alumiinin näköinen alue täällä reunassa, ja muuten tämä on enemmän tämmönen semi-matta pinta. Lisäksi tuolta oikeasta yläkulmasta löytyy tuo Republic of Gamers logo. Vasemmasta alareunasta löytyy tällainen suurennettu control-nappi, eli tämän kontrollin pitäisi nyt löytyä sitten huomattavasti nopeammin. Sinulla on siis suurempi kontrolli pelaamiseen. Lisäksi täältä löytyy Stealth-nappi, eli kun siinä tiukan pelin tai minkä tiimellyksessä sitten touhuakaan, niin tuosta kun näpäyttää, niin saman tien tietokone menee takaisin työpöydälle ja mutettaa kaikki äänilähteet, eli pääsee nopeasti pakoon näyttämään, että ei täällä mitään pahuuksia olla tekemässä, mikä siinä sitten ikinä onkaan se syy, minkä takia halutaan vetäytyä siitä pelistä. Pelin hiiren eikä ole näppäimistön pohjalta löytyy sitten tämmönen kaapelikouru, eli tämän johdon saa vietyä sitten tätä kourua pitkin siihen suuntaan mihin haluaa, eli jos kone on jossain sivulla, niin tämän saa sitten vietyä täältä kourua pitkin sinne suuntaan mihin sitä haluaa viedä, tai tuoda sen tästä keskeltä missä se normaalistikin on. Pohjassa on myös Republic of Gamers logo. Siellä se näkyy parhaiten. Näppäimistöstä löytyy myös makrotoiminto, ja makroja pystyy nauhoittamaan suoraan lennosta. Lisäksi täältä F-napeista löytyy funktionäppäimet, ja mukavana ominaisuutena täältä löytyy Funk-lokki, eli Function Lock. Tämän kanssa saa sitten lukittua, että onko siellä koko aika päällä nuo funktionapit vai onko siellä F-napit käytössä. Se on mielestäni oikein mukava ominaisuus. Lisäksi, koska elämme RGB-nykyaikaan, niin tästäkin näppäimistöstä löytyy RGB-ledit, jotka ovat sitten ohjattavissa näiden muiden Asuksen RGB-laitteiden kanssa. Eli tästä löytyy siis Aura Sync-tuki. Valo paistaa kivasti tästä, kun sitä katselemme etualalta, niin nämä avoimeksi jätetyt näppäinhatut, jotka eivät siis tosiaan ole upotettu mihinkään, niin valaisevat täällä mukavasti näitä edessä olevia tai yllä olevia näppäimiä, ja lisäksi täältä sivuilta paistaa tämä valo mukavasti ympärilleen. Lisäksi tuo Republic of Gamers logo tuolla yläkulmassa hohtaa valojen mukaan. Valot ovat tietenkin muokattavissa Asuksen oman AuraSync-sovelluksen kanssa, jossa onnistuu myös sitten synkkaus näihin muihin laitteisiin, ja lisäksi makrotoiminnot sekä muut kustomointimahdollisuudet löytyvät tämän sovelluksen takaa. Sellainen näppäimistö on Asuksen ROG Strix Scope. Ja eipä siitä sen enempää, me
palaamme ensi kerralla taas jonkin uuden tuotteen parissa, joten se on morjens!